Joo. No, torstai ja aika lähtee ajelemaan. Mikrofoni ei toimi. Katsotaan miten tästä kuuluu ja miten meidän menee, mutta ajetaan ja kuvataan mitä kuvataan ja nyt keskitytään tähän ajohommaan. Pikkuset on kaikki ok. Pehmeä hiekka on kaikille tuttu elementti. Kaikille on tuttua tää pehmeä hiekka, että antaa soittaa. Tosiaan vähän isompi pudotus tonne alas ja siitä lähtee oikealle, tulee pieni pehmeä hiekan nousu sen jälkeen. Tiedoksi vain. Mitä? Mikä oli homman nimi? Miten mennään ei kuulu? Ei kuulu tänne. Joo, kyselivat onko kaikki ok. Tämmönen pehmeä hiekka ihan tuttua kauraa. No. Että pehmeä hiekka on ihan ok. Noniin, joo. Okei. Näyttää kaikki menee. Joo, tosiaan mennään tuosta alas aika jyrkkä ja sitten lähtee ylämäkeen. Pehmeätä hiekkaa sekin. Jes. Ajattelin, että jos jollain jotain tarvitsee korjata, niin nyt on mahdollisuus. Ajellaanpa sitten. Oh. Hyvä. Hyvä. Ei sattunut vissi.
Eikö tuo kiinnitti? Kato mä oon jumissa, niin sit hän yritti Aa, auttaa joo. ja sit kävi näin. Okei. Tää on hankalin kohta, tämmönen metikkokohta tässä. Niin. Vedetäänkö taaksepäin? Ei meri liiku varmaan. Ai se on tuossa mättässä. Oi. Katsotaan se kun hippaa sen. Hyvä. Koska pääsee tuohon uralle takaisin se on hyvä. Hop. Miesten se lähetti. Se on jo, ei kannata supia liian syvälle. Se on parempi kuin auto saman tien. Kestääkö tää nostaa tästä? Kestää nostaa, ei siinä ole mitään. Koska se... Se on hyvä, kun tuota oksia siellä maassa. Kun... Siinä alkaa se ura ihan kohta, jos tuosta pääsee. Tuossa on puu poiketa, niin se menee aika vauhdilla vähän tuossa. Niin. Ja sitten menee tuosta vasemmaan. Niin. Tai sit tästä ois mennyt. No siinä. Hop. Oh, hyvä. Oh. Kansis vaan jättää kunnon välit. Niin. Ainakin jouduin tyssäämään eren takia sitten itse jumissaan. Sepä se, kun se pitäisi jättää aina se 100 metriä väliä, että omalla vauhdilla sais menty. Ottaa tapit kiinni, eikö? Tästä näin heti vasuri tosta. Läheltä niitä puilla. Hyvinhän se meni. Taas sitten pakki päälle. Sehän lähti kevyesti. Tosta pääsee kans. Kääntyy vasemmalle. Joo. Eikö niin vasemmalle? Hyvä. Mäpä nostan tästä. Ottaa taaksepäin lisää. Helpommin kääntyy. No niin. Joko lähtee, vai otako vieläkin? No koiton nousee. On se vieläkin urassa. Ei.
Lähti se. Hyvä. Lähtis vielä takapää. Joo. Helvetin kivikkoon päästiin. Tässä tosiaan väärinpäin. Hyvä, hyvä. Siellä ollako perillä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, just perillä. Vittu jäi kiinni. Hyvä. Otas mennään toiselle puolelle. Hyvin tulla siitä. Tossa on vähän tietenkin toi nousu nyt. Hyvä, hyvä. Jes. Tästä. Mäkin tulin. Molemmissa on Vauhtia vähän. Vauhilla. Hyvä. Ei sattunut. Ei. Joo. Hyvin se meni siihen asti. Itelläkin osui tähän ja stumppas. Jaa. Veto. Pysyä siinä mukana kun... Jes. Mä lähden ajaa eteenpäin. Niin auttakaa tuosta porukkaa ylitse, mun pitää ajaa eteenpäin, että tulee jono muuten tänne. Niin ottakaa tuosta kaverit ylitse. Mennään eteenpäin vähän, kun muuten tähän ei pääse. Juu. Saakaa sinne viimeiselle, että ottaa siinä, että näkee, että muut pääsee. Viimeinen ottaa siinä, että katsoo, että muut pääsee. Mitä? Oota siinä niin, että näkyy, että tuolta näkee porukka mihin mentiin. Joo, minä ootan.
Nyt tasana tänne sitten tasana. Ne on matalia joo. Kestää kova pohjissa. Huhhuh. Käyn enskapyörällä täällä ajelemassa. Jotenkin se menee helpommin siitä. Joo. Yllätys. Et... Tästä päästiin sujuvasti vielä viimeiseen Tupamäen kivikkonousuun, jossa ei ole videota enää, koska se oli kypärässä kiinni, mutta kamera oli mukana ja muutamat nätit kuvat saatiin. Ja sitten totta kai tiimifoto ja siitä sitten seuraaviin ajoihin. Kiitokset kaikille mukana olleille, oli mahtava reissu. Terve! Ootko lähdössä ajamaan justiinsa? No lähdetään kohta ajamaan tässä Kelaharin tässä alueella. Mites teidän porukka tässä liikkuu? No, jos ei tässä muita on näkynyt, niin Ei oo. ei. Ollaan puoli tuntia varttia suurin piirtein oltais. Joo, no kyllä olisi pitänyt varmaan, no 3 saattaisi tulla jossain vaiheessa, mutta ne ajaa toisinpäin tätä, niin niillä kestää ehkä vielä jonkun aikaa, ne on täällä. Ja kyllähän tässä näkee aika hyvin. Joo, ja tulee aina tuolta sit tosiaan ja tuon rinteen alas. Ja Joo. tässä on nyt mullakin vaan yksi kaveri, kuka halusi lähteä, että ajetaan yksi kierros tässä. Joo. Se pieni rata. Joo, se tavallaan, että lämme sinne Montun pohjalla ei, vaan tuutetaan takaisin. tonne puolelle ei lähetä, kun se on niin jyrkkä, että ei noin. Joo, ei ne tuu. Mä oon tässä vasta Joo. punaisilla, niin, Niin just. niin se on mustilla. Kyllä me sovitaan tänne. Joo, me ajetaan hissuksi, jos Joo. tuutte ohi, niin Joo. yritetään väistellä. Kannattaa, mä en tiedä minkä verran tuon vettä tuli jonkin verran on ne alamäkihyppyrit, missä mennään alaspäin, niin että minkälaiset urat siellä on. Niin. No joo, mutta tossa, muistaakseni sitä pienellä lenkillä ei ollut vielä kovin pahasti. Okei, joo. Mä kun tää vettä on tullut, että joskus se syö ne alamäet aika urille, että siellä voi olla syviäkin. Joo, katsellaan, mennään hissuksiin. Eka kierros hissuksiin, me ainakin mennään kattoon, että joskus... Eikä me ajetaan vaan kierros, mä luulen, että se on ihan tarpeeksi munkin kunnolle. Että Niin, joo, kyllä. niin isot pyörät on niin raskaat, niin, kun se ne lähtee on, hakemaan. Niin. Tommosella isolla varsinkin se korostuu se, että sitä pitäisi olla vetoa ja vauhtia koko ajan päällä. No just puhuttiin tossa, että tuo alamäkikin, kun se tuut näin, niin se koko aika hakee, kun pitäisi uskaltaa tulla 50. Pitäisi olla veto kanssa päällä, Niin. mutta jarrulla sitoo, mutta kunhan vetoa päällä. Niin, mutta kun ei uskalla. No sehän se on, joo. Mutta sen takia, että jo täällä ootte harjoittelemassa. Niinpä, ja pitäisi olla pieni pyörä kanssa, että uskata sillä aloittaa se niin, homma. kyllä. Mutta mennään koittaa. Just näin. Niinpä.
siisti. Se on hauskaa, kuinka paljon enemmän tällaisella pillarilla voi tehdä kuin Transalpilla. Tuo on jos mennyt Transalpilla, mutta tällä se oli helppoa. Niin pensat alkoi valumaan, niin no 20 kilsaa jäljellä. Katsotaan miten käy tässä. Aikaista mutainen kohte. Ui. Tässä vähän nauhoiteltua, koska väkeä oli vähän ja silloin tuo vauhti ja eteneminen oli sen verran intensiivistä, että ei tullut edes niinku rekordia painettua paljon. Joku sattui tuossa ihmetelläkin, että mihin se perjantai-aamupäivä hävisi. No sehän johtui siitä, että mulla meni kytkin tuossa noin jo torstai-aamupäivällä ja sitten mä sain perjantai-aamuna Kari Vehniläinen Racingiltä uuden kytkimen Jyväskylästä ja se vaihdettiin siinä aamupäivän aikana ja sen jälkeen päästiin sitten ajamaan taas iltapäivästä, eli siinä mielessä hyvä homma, että ei mennyt koko tapahtuma pilalle sen kytkimen takia. Aamupäivä siinä odoteltiin noita kytkimen osia ja sillä aikaa roadbookia ja muuta tutkailtiin tuossa kentällä ja sitten saatiin osat ja lähdettiin vaihtamaan niitä ja sitten piti tehdä video siitä, mutta en ehtinyt sitä tekemään loppuun. Morjensta. Sitä aletaan tekee, kuulkaa, kytkiremonttia Luonnonhelmassa, niin katsotaan miten meidän käy tässä hommassa. Osat pitäisi tulla. Kari Vehniäinen Racing Jyväskylästä lupasi toimittaa tänne mökin pihalle asti osat. Katsotaan ilmestyykö ne ja päästäänkö tänään iltapäivällä ajamaan niin kuin pitäisi, mutta lähdetään vaihtaa tai purkamaan ainakin ja katsotaan, että ne osat tulee siihen mennessä kun on purettu. Sen verran piti vielä sanoa, että kaikista me halutaan tehdä kisa. Kello on nyt katsotaan tuosta 12.41. Ei tosta ton irrottaa, ehkä meni minuutti 2 pohjapasteri on irti. Ehkä 5 minuuttia mennyt tällä hetkellä, niin katsotaan mitä se sitten on, kun tää on valmis. Ja näiden lätinöiden jälkeen ei mitään videoita tullut, koska mulla oli niin kiire tehdä se homma. Mutta 14.45 oltiin starttikentällä valmiina lähteä vetämään reittiä. Ei ole koskaan ollut niihinkin, ei edes tulla reissussa koskaan niihinkin, kun oli silloin, kun tätä teki tätä remonttia, koska oli niin kova kiire. Mutta ei mitään, hei, seuraavaan videoon, katsotaan sitten mitä lauantaina tapahtuu. ADVC on etsimässä uusia kokemuksia.